unta laitan lapset jälleen nukkumaan. Kuinkaan vaimollemme tupakan vaan polttamaan. Alku talliin hiljaa hiljen olemme.
sataa. Onko sissu kassa? Jälleen nuotit hukassa. Kirraa sataa. Sanoihin mä luotin, luki kohtalokkaan nuotin. Kisa kaatui meiltä kolmanteen mutkaan. Trailerilla raato tuotiin, ketutukseen pullot juotiin. Jarin kortti kastui nelostiellä tutkaan. Vaimo päätti, että kilpurista luovutaan. Nyt krokotiilin kyyneleistä juovutaan. Kun näin BDA-eskortin ohjelmassa Eurosportin, soitin Jarillemme vielä joskus ajetaan.